Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt siellä Ukrainan sodassa on tapahtunut taas aikamoisia juttuja. Nyt on vaikea tietysti tarkalleen, kun eri lähteistä tulee vähän erilaista informaatiota. Mutta sen verran nyt ainakin yleisesti vaikuttaisi, kun eri informaatiota kasataan yhteen, niin tämä Kurskin operaatio siellä Ukrainassa, Ukrainan joukkojen operaatio siellä Venäjällä, niin se on nyt siinä mielessä kriittisessä vaiheessa, että Venäjä on aloittanut myöskin siellä Kurskin alueella vastahyökkäyksen, ja sellainen käsitys joka mediasta tulee, ja kysymys on siitä, että pystyvätkö he sen koko alueen saamaan takaisin haltuunsa, mutta ainakin osia. Ja se kuluttaa Ukrainan joukkoja entisestään, ja Venäjä on koko ajan edennyt sitten kuitenkin siellä itärintamalla. Ja niin sanotut asiantuntijat yhä enemmän arvioivat, että on vähän aliarvioitu Venäjän kykyä käydä sekä lähettää sinne Kurskiin sotilaita, että edetä siellä itärintamalla, ja että on vähän niin kuin vaiettu Ukrainan joukkojen todellisesta tilasta. Eli vähän sieltä on nyt puhuttu, että se on sotilaskarkureita, iso määrä ja näin, mutta että ilmeisesti nämä Ukrainan joukkojen tilanne ei todellakaan ole kovin ruusuinen tällä hetkellä. Ja sen takia sitten Zelenski ja Ukrainan nämä edustajat pyrkivät siihen, että saisivat näitä pitkän kantaman ohjuksia. Ja ilmeisesti nyt Venäjä ainakin antaa ymmärtää, että USA olisi jo tavallaan antanut oikeuden käyttää jonkun verran niitä, siis lisää toimitettaisiin, mutta myöskin oikeuden käyttää Venäjän alueella. Ja nyt jos tämä tieto, joka hyvin pitkälti ilmeisesti pitäneekin paikkansa, ainakin monet tiedustelupalvelut väittävät, että se on näin, että Iran on nyt sitten luovuttanut yli 200 tämmöistä ballistista ohjusta Venäjälle. Se on ihan uusi tilanne, ja se mahdollistaa Venäjän iskuja infrastruktuuria vastaan entistä tehokkaammin. Eli kyllä tässä niin kuin Ukrainan kannalta tilanne vaan kiristyy jatkuvasti, ja eikä ole näköpiirissä mitään suuria voittoja. Ja se on tietysti aika vaikea tilanne, ja kaikki viittaa siihen, että yhä useampi ukrainalaiset, joita siis Ukrainan oma riippumaton, tai ainakin sanoo olevansa riippumaton, tutkimuslaitoksetkin keräävät tätä tietoa, niin yhä enemmän ukrainalaiset on taipumassa siihen, että pitäisi saada rauha ja ovat valmiit, että osa alueistakin luovutettaisiin sitten, jossa rauhan saavuttaminen sitä vaatii. Mutta joka tapauksessa siellä ei nyt ole mitään sellaista asiaa, joka olisi erityisen positiivinen Ukrainan kannalta. Toi Kurskin operaatio sinänsähän oli ilmeisesti ja vähämmästyttävän onnistunut, se alkusoitto. Mutta nyt siis se Venäjän voimavarat alkavat vaikuttaa siihen, että Ukraina on tosiaan joutumassa yhä vaikeampaan tilanteeseen. Eli jotenkin nyt Ukrainan pitäisi pysäyttää tuo Venäjän etäneminen siellä Itä-Ukrainassa ja torjua Kurskissa se Venäjän vastahyökkäys. Muuten heillä on todella vaikea tilanne, koska Venäjä hitaasti, mutta varmasti miehittää ja saa haltuunsa ihan strategisesti tärkeitäkin kyliä ja mahdollisesti myöhemmin näitä kaupunkejakin. Jotenka tällä hetkellä se sodan kulku ei vaikuta kovin onnistuneelta Ukrainan kannalta. Ja sitten Ukraina on myöskin juuri siihen liittyen pyrkinyt NATO-maita aktivoimaan, että he auttaisivat tuhoamaan näitä venäläisiä droneja ja maasto-ohjuksia. Ja Ukraina on kritisoinut, ja siinä on varmasti ihan perää, että NATO-maiden alueelle
Ukraina mukaan on jo tullut droneja, käynyt siellä ja ohjuksiakin on käynyt, joista ei ole siis haluttu edes puhua. Ja mitään ei ole tehty Venäjän droneen tuomiseksi NATO-maiden alueella tai näiden ohjusten estämiseksi, jotka on siis koukannut NATO-maiden alueelta tai muuta. Ja Ukraina on puhunut siitä, että se NATOn uskottavuus, se kärsii tai katoaa kokonaan, jos ei NATO yhtään mitään tee. Mutta tämähän on meidän Suomessakin tuttu, että jos Venäjän lentokoneet loukkaa Suomen ilmatilaa, joka on periaatteessa rikos, niin se vaan todetaan ja tutkimuskomissio mukaan perustetaan tai näin. Ja sitten todetaan, että lentäjiä ei ole pystytty ikään kuin tunnistamaan ja näin ollen tutkimukset lakkaa siihen. Eli Venäjä on nyt systemaattisesti pystynyt tekemään asioita, jotka on haastanut NATOn ja lännen, ja länsi ei ole niin reagoinut oikeastaan millään tavalla. Jotenka tämä ei ole, ja nyt täällä Arlandan lentokentän lähelläkin on näitä droneja nähty ja siellä on ollut hälytyksiä. Kysymys on ylipäänsä siitä, että mikä on lännen kynnys ja mitkä on sen keinot puuttua tähän, jos Venäjä loukkaa heidän ilmatilansa droneilla tai hävittäjillä tai millään muullakaan tavalla. Mutta tämmöistä tämä tilanne nyt sitten on ja Ukrainan kannalta tilanne on todella ikävä, koska nyt hyviä uutisia ei ole pitkään aikaan oikein kuulunut. Se Kurskin eteneminen tosiaan oli ilmeisesti erittäin hyvin suunniteltu ja onnistunut operaatio, se alku, mutta nyt on sitten se, sanotaanko, se seuraava vaihe, jossa Venäjä pyrkii uudestaan saamaan takaisin ne haltuunsa. Ne alueet ja sitten tosiaan se itärintamalla eteneminen ja se, että Venäjä haastaa NATOa ilman, että NATO oikeastaan tuntuu vastaavan tai kykenevän vastaamaan syystä tai toisesta juuri millään tavalla. Eli tämä ajatus NATOsta paperitiikerinä, niin kyllä se on levinnyt niin Kiinaan, Venäjään kuin ympäri näitä BRICS-maita ja muuallakin, että NATOn niin kuin maine on todella laskenut huomattavasti, koska sen uskottavuus on laskenut. Harjoituksia kyllä pidetään, jotka on etukäteen suunniteltu, mutta se, että NATO todellisuudessa toimisi tai pystyisi siirtämään isompia joukkoja nopeasti paikasta toiseen kriisitilanteessa, niin siihen luottaminen on heikentynyt. Ja yleensäkin NATOn yhtenäisyyteen ja tämmöiseen on esitetty kritiikkiä, että se ei olisi kovinkaan aukoton. Ja vielä NATOssa on Turkki, joka pyrkii vielä BRICS-maihin mukaan ja niin edespäin. Kyllä tämä on aikamoinen hämminki ja kyllähän se täytyy johtua siitä, että Yhdysvalloista puuttuu johto. Siis siellä on nyt Harris, Kamala, Harris ja Bidenin hallinto ja he eivät kykene hoitamaan asioita, mutta tämä koko ulkopoliittinen kykenemättömyys, niin se yritetään sitten häivyttää, mutta se on kuitenkin tosiasia. Jos kissa puuttuu, niin hiiret hyppii pöydälle. Ja meillä on niin kuin koko ajan tilanteiden kärjistymisen vaara. Kissa- ja hiirileikkiä tässä pelataan. Se menee niin kauan, kunnes sitten kissa ja hiiri joutuu siihen oikeaan vaaratilanteeseen, että kissa iskee hiirtä. Ja pääseekö hiiri enää pakoon ja millä hiiri sitten iskee takaisin. Mutta oli tämä vertaus nyt kuinka ontuva tahansa, niin asia on kuitenkin vakava. Se on edelleenkin se sama asia, että karhulle on helppo huudella, kun se on kaukana, mutta jos karhu tulee lähelle, niin silloin pitää varustautua ja olla valmis puolustautumaan. Muuten käy huonosti karhun kanssa.
Kiitos teille paljon ja tilatkaa kanava, kommentoikaa ja yläpeukkua voi näyttää ja ystävät hyvät, levittäkää ja jakakaa tätäkin videota. Kiitos oikein paljon. Hei hei!